Joo, mä en ole vissiin muutaman päivän tehnyt videoita ja nyt loppuviikosta tulee sitten ja mä päätin, että mä luovutan ton kesä odottelupäivän vlogin ja munamarkkina lähtölaskentavlogit ja niin. Ja minä poistin sitten munamarkkinan lähtölaskentaa, en mä enää halua tehdä niitä videoita ja joo. Nyt on tiistai ja kello 10:30. No, on kelloja. Ja. Joo. Huomenna on keskiviikko jälleen ja mä en muuten kerrokaan mitä mä pelasin tänä aika kertaa. Et joo. Näin on. Joo. Mitäs? Vielä, en tiedä. Tänään olen tehnyt TikTok-liveä ja vähän se pelailuja treenannut kaverin kanssa duettokeikkaa varten ja mikä on ensi kuussa ja huomenna on bändin kanssa keikka ja ja. Joo. Näin on. Mut joo, tää video taitaa olla nyt tässä summa. Tilaa katavaan, näin on koko kunniaksi. Hyvää joulua teille kaikille. Pitäkää lippu korkeana, pian on kesäkuu.